Moro kaikki. Olisikohan se aika tehdä tämän seuraava jakso. Eli tänään meillä on aiheena voimansiirto, eli tulee hydraulikytkin, sitten alumiinikytkinkoppa, Fordin nelivaihteinen suorahampainen laatikko, joka on Quaifin valmistama. Se tarvii tosiaan huollon, synkro pitää vaihtaa. Ja sitten yksosainen kardaani ja sitten tulee ZFN lukko. Eli me ei ajata millään kemppilukolla tai muulla, mikä olisi ollut halpa toteuttaa, mutta tosiaan olisi tarkoitus laittaa tämä auto niin kadulle, eli tämä on niin ihan täysin katsastettava Cosworthin moottorilla. Ja kopastahan me ei puhuta niin mitään vielä, eli mulla on kaksi vaihtoehtoa, ajetaanko me MK1 vai 2. Eli se on vielä vähän auki, että kumpaan tuo tekniikka laitetaan, mutta sen näkee sitten, että kun mä sanon vähemmän työtä suurin piirtein, siitä se nyt menee. Ja sitten millä aikataululla. Eli tosiaan, että kun me näitä videoita tehdään tässä, me tehdään muille näitä videoita, niin ei tule sillä lailla panostettua näihin omiin hommiin. Tämä on vaan niin lähinnä semmoisen harjoituksena vaan siinä, että tulee niin kamera tutuksi, että sä niin rupeaa oppimaan puhumaan tähän niin kameraan. Eli mäpäs juon nää kahvit tästä valmiiksi näin, niin siirrytään sitten tuonne pajan puolelle, niin otetaan vähän se kuvamateriaalia sieltä. No niin, nyt kun tultiin pajan puolelle, niin olisi tänään niin tarkoitus laittaa tätä just sitä voimansiirrosta. Eli tuossa näkyy tuo mun historikkiauto, ei tule samaa perää kuin tuossa enkkuperää, että meillä tulee niin iso atlas siihen. Siihen tulee ZFN-lukko. Sitten välitys tulee ehkä, mulla on 389 tai sitten 4.6 tai 5.1. Ja katsotaan nyt millä välityksellä, mutta luultavasti päädytään tuohon 4.6. Joo, siinä olisi tuo lukko, mikä tulee, että tämä on tosiaan ZFN valmistama lukko. Sitten uusi RS-kardaani. Ja sitten tämä Quaifin laatikko. Alukytkinkopalla. Ja tosiaan tuonne kytkinkoppaan olisi tarkoitus nyt laittaa se hydraali tai työsylinteri tähän näin. Että se on niinku oikein ostettu koko kitti tähän Fordiin. Siinä on aluslevyt, sitten tuolla on tuo sylinteri ja sitten tosiaan tarvitaan tuollainen spaceri. Ei vitti niitä ruveta sorvailemaan, kun näin paljon maksat tämmöinen. Ja tosiaan sun on kaikki letkut ja kaikki tarvittavat. Pikkusen nikkarointia se vaatii ja luultavasti pitäisi tulla ihan ok. Eli tämän näköinen paketti, sitä pitäisi tulla sitten, kun se on valmis. Niin tulee nelilinkki. Ja sitten vielä panhaarilla tai sitten VAT-linkille. Saan nyt nähdä, että kumpaan ratkaisuun päädytään. Eli tähän historiikkiautossa takana, että sillä nyt ei ajeta mitään, mutta tehdään niin täysin erilainen auto. Sitten tosiaan, jos päädytään ykköskoppaan, niin tuossa ainakin ollut netissä oli kahto, että hienoja lasikuitukylkipullistuksia, että koko kylki ja sitten olisi niin lasikuitulokaarit siihen, että ne ei se ollut paha hintaisia. Siinä mielessä se olisi aika helppo juttu. Tai sitten jos MK2, niistä on enemmän kokemusta. Tai mä tykkään ainakin korimallista enemmän, sehän on niin makuasia. Että mulla olisi tuommoiset alumiinilevikkeet oikein tuossa. Tai sitten mennään X-Packille. Saan nyt nähdä, että kaikki on vielä auki tässä vaiheessa. Ja tosiaan tuo aikataulukin on vähän auki, tosiaan noita projekteja on. Että joutuu melkein tämä kuukausi keskittyä noihin muihin kuvausjuttuihin ja sitten kaikkien dokkareiden tekoon ja tämmöiseen. Että tehdään sitten, kun keretään. Että kiva, jos te katsotte ensimmäisen jakson ja tässä olisi sitten tämä toinen jakso, että katsotaan milloin laitetaan sitten kolmas jakso, mutta varmaan kolmannessa jaksossa voitaisiin vähän niinkö puhua tuosta moottoriohjauksesta. Että mikä me laitetaan tähän, että se on vähän silleen auki vielä, että mulla olisi tuossa Mega 3
löytyy, ja sitten tuo Hestekki olisi toinen vaihto, tai sitten jos ollaan oikein hurjaa, löytyy taskusta muutama euro lisää, tai joku sponsori voisi vähän sponsata, niin olisi semmoinen Motekki, olisi ihan kiva, että ainakin toimisi hyvin. Että semmoinen. No, mutta seuraavaa jaksoa odotellessa. Moro!